Se on ihan totta, mitä Harri sanoi, mutta itse henkilökohtaisesti ainakin tuossa tilanteessa siinä on usealla tietyllä tavalla oli pieni mies tai ei, niin ruskeat housuset. Treeneissä rankkariampuja, niitä löytyy joka lähtöä. Ja tuollaisessa tilanteessa on aina aivan eri asia kuin ampuu harjoituksissa. Niitä voi harjoitella tuhansia, okei se tietty suoritusvarmuus tulee, mutta kun on paineet alla, se on eri homma. Mun täytyy henkilökohtaisesti sanoa, että mä oon iloinen tästä ratkaisusta, koska mä haluan puhua tuosta Van Breukelenin käyttäytymisestä tuossa, kun tanskalaiset ampuu. Mun mielestä se on törkeää, se ei kuulu tähän hommaan, vaikka se voidaankin sanoa, että se on taktiikkaa ja psyykkaamista. Mun mielestä se on epäsympaattista vastustajaa kohtaa tuollainen pelleily ennen rangaistuspotkun ampumista. Tämä on kuitenkin fair play aate, vaikka on kovat panokset. Ja sen takia mä oon iloinen, että tämä palkinto meni tanskalaisille eikä tuollaisille Van Breukelenin tapaisille, mun mielestä tässä tapauksessa epäurheilijamaiselle käytökselle. Kun turnaus alkoi ja meillä oli ensimmäinen Tanskan ottelu, niin meillä oli täällä kisastudiossa eräs pelaaja, kommentaattori, joka totesi, että tanskalaiset tuli lomilta kuka mistäkin. Ja heidän tiensä tulee päättymään nopeasti jossain vaiheessa. Se päättyy ensi perjantaina loppuottelussa. Onko oikeat joukkueet vastakkain, Pasi? No se on tietenkin vaikea sanoa, mutta jos sen mä voin luvata nyt, jos Tanska tulee viemään EM-kultaa, niin mä haluan tietää, mitä ne kundit on todella tehnyt lomalla ja missä ne on lomaillut, koska silloin täytyy meidän suomalaistenkin lähteä niihin paikkoihin lomailemaan. Toisaalta voisi heittää kysymyksen siitä, että on esimerkki siitä, että tarviiko maajoukkueen sitten kuitenkaan leireillä niin valtavasti, että annetaanpa pelaajien pelata ja harjoitella seuroissansa. Niin, ja pannaan ne, vaikka ne leirirahat sitten jokaisen oman henkilökohtaiseen käyttöön, niin. Että voi käyttää ne niin hyväkseen. No niin, näihin puheisiin me lopettelemme täältä kisastudiosta ja muistutamme teitä, että tuo loppuottelu, jossa siis vastakkain ovat Saksa ja tämän ottelun voittaja Tanska, nähdään TV1 ensi perjantaina suorassa lähetyksessä alkaen kello 21.